Optomed Aurora on kevyt kädessä pidettävä non-mydriaattinen silmänpohjakamera, jossa on 50 asteen kuvakulma, iso 4-tuuman värinäyttö ja ainutlaatuinen käyttäjäystävällinen käyttövalikko. Silmänpohja voidaan kuvata ilman pupillin laajentamista. Kädessä pidettävällä kameralla kuvaus voidaan tehdä erilaisissa toimintaympäristöissä nopeasti ja vaivattomasti. Kompaktin kokonsa vuoksi Optomed Aurora on täydellinen työväline kaiken kokoisille klinikoille eri silmäsairauksien seulontaan. Kuvan voi tallentaa ja siirtää potilastietojärjestelmään. Kameran voi yhdistää myös silmämikroskooppiin.